Jykä just loppu Siberia vastaan harjoitusottelu. Otetaan heti alkuun tästä pelistä kommentit. Joo, jos ajatellaan pelin juoksua, niin ensimmäinen erä ihan hyvää peliä oikeastaan. Että siinä muutama lipsus sattui esimerkiksi, missä se maali tuli. Että siinä oli vähän kenttä tyhjeni alta ja sitten kaveri luisteli siitä lävite. Mutta toisaalta se ensimmäinen erä oli kuitenkin silleen, että pelattiin aika hyvää peliä, pystyttiin pitämään kiekkoa, pystyttiin kääntämään peliä, pystyttiin liikuttaa sitä kiekkoa siinä. Ja no toinen erä sitten, saatiin hyvin maali siihen ja sitten tuli halpa maali siitä niin kuin 2-2. Ja sitten kun jouttiin vielä taka-ajoasemaan, niin siinä vaiheessa niin kuin peli pikkasen sekosi, että siinä tuli sitten niin kuin montakin mental erroria niin sanotusti siinä matkan varrella. Ja se toinen erä oli meiltä huono. Kolmanteen erään kuitenkin sitten pystyttiin tuottaa jäähyä ja pelattiin ihan mallikasta ylivoimaa. Tapeltiin ihan ok ja oli tarkoitus vielä, että olisi koitettu vielä ilman maalivahtia ottaa, mutta sitten tuli tuommoinen heitto tuolta maalilta, maataka tuolta siniviivasta ja siitä tuli sitten 6-3. Että harmittaa tietysti, että 6 maalia meni omiin. Sen, niin paljon ei sinne kyllä saisi kolahdella. Siinä meillä on tekemistä, että saadaan se puoli myös sille tasolle, että voidaan pelejä voittaa, että saadaan se sinne 2 tai vähempää. Niin huomenna heti pelataan taas Hämeenlinnassa HPK:ta vastaan ja meinasin juuri kysyä, että minkälaisten asioiden kanssa tässä just tällä hetkellä joukkueessa painiskellaan. Puolustuspeli on yksi niistä, onko jotain muita tärkeitä asioita? No kyllähän se kokonaisuus on, että kaikki siinä on, että totta kai me harjoitellaan hyökkäämistä, mutta se puolustaminen ja se maalimäärän pienentäminen ennen kaikkea, niin se on se ensisijainen juttu ja siihen tietysti liittyy myös sitten alivoimapelaaminen myös omalta osaltaan. Ja kuitenkin silleen pitää katsoa, että jos ottaa oikein iso kuva käsin, niin kuitenkin ne pelaaminen ja se taktinen pelaaminen on mennyt paremmaksi. Ja sitten vaan pitää pystyä vielä pelaamaan ja hoitaa niitä hetkiä tylymiä, että niitä takaiskuja ei tule. Että tämä on kuitenkin momentum game. No mitäs Jykä, tässä on nyt kesä harjoiteltu ja menty jäälle ja nyt pelattu jo harjoituspelejäkin aika paljon. Minkälaisia ajatuksia tämä koko pätkä tuosta niin kun lomien jälkeen tähän, niin onko kaikki mennyt suunnitelmien mukaan ja oletko kuinka tyytyväinen? No eihän kaikki koskaan mene suunnitelmien mukaan, että tässä saa aina tehdä uudet suunnitelmat. Ja tietysti sitä toivosta, että saataisiin nuo kaikki pelaajat tuohon rosteriin mukaan niin sanotusti ja sitten päästäisiin työstämään sitä peliä. Pelien niin kuin sitä kautta entisestään, että siinä on oikeastaan ehkä semmoinen niin kuin isompi juttu tällä hetkellä. Muuten kaikki on mennyt aika mukavasti, että kesä harjoiteltiin ihan hyvin, mutta tietysti sekin on, että se joukkue muuttui pikkasen liikaa, että koitetaan tänä vuonna, viime vuonna meillä oli se ongelma tälle kaudelle siis rakennettaessa joukkue, että siinä oli muutamia semmoisia niin sanottuja omia optioita ja sitten jouttiin odottamaan niiden kanssa ja oltiin sitä kautta pikkasen myöhässä, mutta ei se mitään, täytyy muistaa aina, että pelaajatkin haluaa mennä eteenpäin ja se on hyvä, että viime vuonnakin niitä pelaajia sitten otti niitä seuraavia askeleita. Niin sanoit, että on vähän loukkaantumisia, siellä on Liivik poissa ja Kaijomaa ja Rutasella taitaa olla jotain, mikä se tilanne, terveystilanne joukkueessa nyt on? Se on muuten ihan hyvää ja tietysti sitten siihen liittyy vielä Anton Honeček, joka on kanssa niin kuin sillä listalla. Että tietysti niin kaikki miehet, kun tuossa saat kaukaloon, niin päästäisiin hiomaan noita kokoopana. Tietysti pitää muistaa myös, että Samorski lähtee pois, että meidän pitää ruveta pikkuhiljaa myös katsomaan sitten sitä puolta, että kuka pelaa siinä sitten hänen paikkaansa ja hakee niitä kokoonpanoja myös, vaikka hän täällä varmasti meidän kanssa sitten myös harjoitusotteluissa lähestulkoon kaikki tulee pelaamaan. Niin, hän vaikuttaa aika pelimieheltä ja kiekollinen osaaminen. Onko siinä mitään mahdollisuuksia sun ymmärryksen mukaan, että mies täällä vielä kuitenkin ensi kaudella pelaisi? Niin, se on oikeastaan NHL, joka tekee siellä ja Rangers tekee ne päätökset, että missä hän sitten pelaa. Mutta tietysti jotakinhan se ehkä kertoo, jos ajatellaan, että hän täällä on nyttenkin. Että katsotaan sitten, miten mies pelaa siellä ja sen jälkeen katsotaan, että missä sitten mies pelaa. No, liigan alkukin lähestyy tässä koko ajan kovaa vauhtia ja kuinka kovaa tässä Blues harjoittelee vai minkälaisilla suunnitelmilla tässä mennään nyt ennen tuota liigastarttia? No joo, 3 viikkoa on ollut tuossa noin, tai 3,5 viikkoa alle ja se on ollut aika kova rypistys noin niin kuin fyysisesti, että on harjoiteltu määrällisesti vielä kohtuu paljon ja ollut aika paljon oheisia ynnä muuta, mutta nytten se sitten mennään niin sanotusti enemmän ja enemmän normirytmiin ja
ensi viikolla tehdään 4 päivänä hommia ja 3 päivänä ns. Huilataan. Ja se seuraava viikko on vähän samantyylinen, että siinä on 2 huilipäivää ja siinä on palauttavia jäitä enemmän sun muuta. Että tietysti töitä pitää silti tehdä ja pelejäkin on kuitenkin vielä sitten 5 jäljellä, harjoituspelejä. No tsemppiä niihin ja katsotaan miten käy. Joo, kiitos.